Tässä on 19-18 lautapeli ja tuota, minä sen suunnittelijana. Ja aika hyvin tässä muidenkin puheenvuoroissa tuli just esille tämä niin kuin, ajatusmaailma, mikä tässä pelitaustalla on ollut. Että ei ollut peliä aiheesta, teen itse. Ja tuota, myös tuota, hyvin paljon tähän, niin kuin, pitääkö olla lautapeli, voiko olla korttipeli ja tuota, karsimiseen liittyviä niin kuin, teemoja. Mulla on myös tässä tuota, ollut hyvin paljon sitä, että on joutunut karsin sieltä omia ajatuksia pois ja tuota, sit muut on kertonut, että nyt Kalle ihan oikeasti otan tästä nyt puolet pois. Ei tule niin kukaan ei halua pelata tätä. Mutta puhdas sotapeli siinä mielessä, että peli on kahden pelaajan peli. Toinen pelaa punaisilla ja toinen valkoisilla. Ja suunnittelun alussa mulla oli yksi tällainen skenaario tai niin kuin yksi tehtäväasettelu, että mä haluaisin kuvata sen koko sodan siihen, mutta sitten kun tämä alkoi ensin leviämään käsiin, niin totesin, että sehän on itse asiassa aika haastava saada tasapainoinen peli siitä koko konfliktista ja yhteen niin kuin tiukkoa skenaarioon, niin sitten mä päätin, että tässä voi olla monta erilaista tehtäväasettelua. Sitten mä lopulta päädyin siihen, että tässä on 3 lyhyempää skenaarioa ja sitten yksi sellainen pitkä kampanja pelimuoto mistä valita. Ja siis sillä tavalla on tosi tyytyväinen siihen ratkaisuun, että se kaikki on tosi erilaisia. Et se pisin kampanjamuoto on lähtökohtaisesti jo enemmän sellaiselle niin kuin peliharrastajille ja ehkä ja niin kuin sotapelaajille suunnittuja, jotka haluaa käyttää se useamman 4-5 tuntia yhteen peliin. Niin se on ehkä niin kuin heille enemmän suunnattu. Ja sitten näissä 3 muussa skenaariossa on alueiden hallintaa. Sitten on tällaista, yksi skenaario keskittyy joukkojen evakuoimiseen ja tuohon motivoimiseen. Ja sitten 3 on sellainen hyvin painopisteorientoitunut puhas tällainen skenaario. Ja silleen siinä on tosi erilaisia tavoitteita ja alkuasetelmia. Ja pelin niin kuin, tässä on kaksi hyvin voimakkaasti peliin vaikuttanutta asiaa niin minusta, että mä oon pitkällinen lautapelaajan kanssa itse. Ja sillä tavalla niin kuin mietin, että minkälainen peli tulee olla, että minä haluaisin pelata sitä. Ja että se peli on pelinä nautittava. Että se oli tosi vahva. Ja että mulla oli kans tavoitteena saada tää puserrettua alle 2 tuntiin. Tuntiin yksi pelikerta, mikä on sinänsä ihan hyvin onnistunutkin. Toinen vahva vaikutin minusta johtuva vaikutin on se, että mä oon historian opiskelija ja ehkä sillä tavalla sen pieni neuroottisuus sen historiallisuuden ja historiallisen tarkkuuden suhteen. Tässä nämä pelin alkuasetelmat eri skenaarioissa on tosi pitkälti otettu niistä sodan oikeista tapahtumista ja tavoitteet on niistä niin kuin sen sotatilanteen oikeista tavoitteista kummallakin osapuolella. Ja siinä on myös hakattu päätä aika kovaa puuhun, että kun on yritetty sitä tietoa haalia. Mutta itse pelissä on skenaariosta riippuen pelataan 3-8 kierrosta. Ja yksi kierros kuvaa about 2 viikon jaksoa sitä sodan aikana. Ja tämä kierros pitää sisällään 3 tällaista toimintavuoroa, milloin kumpikin pelaaja pääsee vuorotellen toimimaan, liikkumaan, tiedustelemaan, hankkimaan tarvikkeita,
harjoittamaan terroria. Ja pelataan kolmikkaalaisesta toimintakierrosta. Ja joka toimintakierroksen jälkeen, jos yksiköitä sattuu olla samalla alueella, niin siinä tulee taisteluja. Ja se ratkaistaan. Sitten jokaisen tällaisen kierroksen, eli näiden kolmen toimintavuoron jälkeen tulee huoltovuoro. Ja huoltovuorolla saadaan käyttöön elintarvikkeita, lisää aseita, ja tarkoitus on täydentää olemassa olevia yksiköitä ja rekrytoida uusia. Ja mulla on kanssa hyvin paljon niin peli nojautuu rautateihin. Tässä ei ehkä sillä tavalla tule niin rangaistusta siitä, tai sellaista niin penaltia siitä, että ei käytä rautateitä, mutta että rautatiet on panssarijunille tärkeitä. Joukkoja voi keskittää vähän tehokkaammin rautateitä pitkin, ja sitten siinä huoltovuoron aikana se huolto tapahtuu hyvin, tai nojautuu hyvin pitkälle siihen rautatien verkostoon. Että se näyttelee kyllä tosi keskeistä osaa siinä sodan käynnissä. Sen lisäksi täällä on vesistöjä ja tuollaisia linnoitelinjoja, ja ne vaikuttaa liikkumiseen, taistelemiseen. Varsinaisia tapahtumakortteja ei ole, mutta tapahtumia silti on pelissä mukana. Eli riippuu mitä skenaario pelaa, niin eri kohdassa peliä, eri kierroksilla tapahtuu eri asioita. Et esimerkiksi pelin alussa punaisella pelaajalla on hyvin paljon venäläisiä vakinaisen armeijan yksiköitä, mutta ne vähenee joka kierros. Puolivälissä sotaa valkoinen pelaaja saa taas saksalaisia joukkoja ja asevelvollisuusjoukkoja ja niin edespäin. Et siellä on tapahtumia, mutta ne tulee aina tietyssä järjestyksessä tähän peliin mukaan. Tällainen tapaus on 1918, ja meillä oli kanssa pelin joukko rahoitettiin, eli me käytettiin sellaista suomalaista mesenaatti-joukkorahoituspalvelua. Ja sinänsä oli vähän eri kohde yleisempi kuin veliä vastaan pelissä. Me ei sillä tavalla saatu sitten ulkomaille sitä näkyvyyttä. Mutta meillä meni kanssa tosi hyvin jo puolitoista viikkoa sitten. Saatiin peli vihdoin painoon ja kanssa toukokuussa pitäisi painosta tulla. Julkaisu on kaavailtu siihen toukokuun puoliväliin. Toivotaan, että painot ovat pysyvät aikataulussa. Kysymyksiä, ajatuksia, mietteitä? Kuvaa vähän tuota sun Fog of War-mekaniikkaa, joka poikkeaa meidän muista peleistä. Joo, se on itse asiassa tosi mukava mekaniikka. Se liittyy tähän pelin blokkisotapeliin, eli pelin yksiköitä merkataan tällaisella puukuutiolla tai puusuorakulmioilla. Siinä on kaksi mielenkiintoista juttua. Ensinnäkin, että nämä yksiköt seisovat koko pelin ajan pystyssä, lukuun ottamatta taistelua, jolloin ne paljastetaan ja nähdään, mitä yksiköitä toisella on. Mutta kun nämä seisovat pystyssä ja vaan toisella puolella on toi informaatio, niin se tarkoittaa sitä, että pelaaja, joka pelaa sillä yksiköllä, niin on ainoa, joka se informaation näkee. Toinen koko ajan näkee, että missä päin karttaa näitä vihollisen puublokkeja seisoo ja kuinka paljon, mutta ei ole sellaista täyttä varmuutta siitä, että mitä yksiköitä siellä on. Et sä näet kyllä joukon määrän ja missä päin karttaa se on, mutta sä tiedät, minkälaista yksikköä siellä on takana. Se on tosi hieno lisää tuosta omanlaista stressiä tähän peliin. Ja jos on taipumusta ylianalysointiin, niin se kyllä ruokkii sitä piirtää ihmisessä ihan lahjakkaasti. Toinen, mikä tässä on hyvä, että kun nämä seisovat tälleen pystyssä nämä yksiköt, tuonne reunoille on merkattu pisteillä sen yksikön vahvuus, paljonko siellä on sotilaita linjoissa, ja aina kun se yksikö ottaa osumaa, niin sitä pystyy kääntämään sitä blokkia sitä mukaan. Ja se yksikön
yksikön vahvuus kanssa sitä kautta muuttuu, että se on niinku interaktiivinen pelinappula. Se, mitä hän ei maininnut, niin yksiköissä on myös sen lisäksi, että niistä näkee takaa vahvuuden, niin siellä on myös, mikä se termi nyt oli, että siellä näkyy sen taistelutehokkuuden. Joo, taisteluarvo, että siellä on, niinku, siellä on myös yksikön nopeus, kuin monta aluetta se pystyy liikkumaan tuolla kartalla, mutta sitten siinä on myös tämä taisteluarvo, että siellä on kirjainnumeroyhdistelmä, kirjaimet on ASTD-hän ja numerot on ykköstä neloseen. Ja kirjain tarkoittaa sitä, että missä kohti taistelua yksikkö pääsee toimimaan. Eli ensin kaikki A-yksiköt pääsee toimimaan, ja jälkeen B-yksiköt ja sitten C-yksiköt. Et se on niin kuin kertoo, että missä kohti pääsee taistelemaan tai pakenemaan paikalla. Ja sitten se taisteluarvon numero kertoo taas sitä, kun taistelu on noppavetoinen, niin mihin numeron tähdetään, että mikä on suurin numero, mikä siellä tuottaa osumaa ja vahinkoa viholliselle. Käytännössä tuolla on ratsuväkeä, kevyttä ja raskasta jalkaväkeä, vähän sellaista suojeluskunnat ja punakartta, vaan sellaista miliisityypin ratkaisua, sitten panssariunia ja tykistöä. Niillä on kaikilla vähän erilaiset arvot, että kuinka nopeita, kuinka kevyitä yksiköitä ne on ja että missä kohti ne pääsee just osallistumaan taisteluun. Ja sitten toisaalta, että minkälainen aseistus, että kuinka paljon ne vahinkoa tekee. Esimerkkinä voi sanoa, että ratsuväki on nopeeta, se pääsee heti ensimmäisenä aina taistelussa toimimaan, se ei ole hirveän tehokasta. Ja vastapaino taas tykistä on siellä taistelun viimeisimpänä, mutta se todennäköisyydet, että se osuu on 2/3, että ne on niin kuin yö ja päivä. Kysyn sultakin sama tuosta Antilta, että oletko tehnyt itse graffit vai onko se ollut joku? Graafinen ulkoasu on oman käden jälkeen. Tässä on tämä ei ole se viimeinen versio, tämä oli enemmänkin sellainen koepainoversio, että nähdään, että miten nuo värit toimii painettuna. Mutta tuo graafinen ulkoasu on oman käden jälkeen. Siinä on kuvittaja ollut kanssa, sellainen Matti Kunnas, paikallinen kuvittaja. Hän on tehnyt sitä pelikuvitusta, mikä ei tässä versiossa ole. Säätökirjassa on pikkasen, mutta siinä painoversiossa on sitten huomattavasti enemmän kuvitusta. Se on hänen käden jälkeen taas se. Joo, hauskat noi värikkäät yksikkömerkit just, että se näkee sitten. Joo, se... Siinä on hyvä kertomista. Joo. Onko noi jollain anarkisteja, noi punamustat vai mitä? Joo, se on venäläisyksiköistä löytyy niin vakinaiset vähän yksiköitä ja sitten löytyy bolsevikki-yksiköitä. Että siellä on bolsevikki-punakaarte ja sitten on myös anarkisti matruuseena, että kaiken näköisiä löytyy. Ja tässäkin alun perin nämä niinku suomalaisyksiköt on kummallakin puolella hyvin silleen geneerisiä, että siellä on suojeluskuntaa ja sitten on asevelvollisuusjoukkoja ja niin edespäin, että on vähän niinku tyypitelty nämä, että tässä autenttisen historian metsästyksessä meni niin pitkälle, että siellä oli pataljoonan tarkkuudella alun perin varsinkin valkoisen puolen joukot yksilöity. Mutta sitten jossain kohti, kun oltiin yhtenä pelitestauskertana, niin 3 varttia pistetty niitä paikalle ja joku totesi, että onhan tässä Kalle mitään järkeä. Ei tässä ihan hirveästi ole. Voisiko tällä tehdä jotain? Voisin tällä tehdä varmaan jotain. Tässä sulla liika historiatietämys, se on ollut rasite sitten jollekin lailla. Tavallinen pelaaja vähän välittää. Joo, se on nimenomaan ollut kirjoitukselle paikuttaa, mutta ehkä myös sellainen hyvä taito oppia, että priorisoi asioita, että keskittyy olennaiseen. Ja tässä oikeastaan kaikilla.
niin. Jotka on kertonut, että se tärkeä taito on se oppia karsimaan se epäonne. Niin, kiteyttää se tärkein asia ja sinä se oikeastaan se pelitekstekijä tärkein ominaisuus onkin. Että. Joo, siis mä oon just samaa mieltä tosta, että tota, mielenkiintoinen peli pitäisi olla, mutta että saada se mahdollisimman lähellä, kun sitten kohdillaan aikaiseksi.